Onko se kummalla puolella tätä yhtä? Kummalla puolella tätä yhtä se on? Tätä yksi on vasemmalla puolella rannassa. Niin, niin siitä oikealle vai toinen? Meni kiven taakse, siinä näin. Siinä on iso kivi. Ai toi jätti iso, joo. Niin, siinä on, se on siinä vasemmalla puolella tää karikukko. Joo, mulla on tää yksi tässä, mutta kahta ei nyt näy samassa kuvassa. Missä se yksi on niistä kahdesta? Vasemmalla puolen kivestä. Kolme. Kyllä. On kolme karikukkoa, kyllä. Samassa kuvassa. Kolme karikukkoa samassa kuvassa ja nyt ne kaikki samassa kuvassa. Kaksi karikukkoa vasemmalla. Kolmas ja punajalkaviklo.